Peremmälle vaan. Tervetuloa. Kyllä. Mä voin näyttää vähän tätä meidän loma-asuntoa tai hotellihuonetta. Mutta joo, tässä on kengät. Siinä on. Sitten tässä on tiskipöytä. Täällä on vähän kurkkuu löytyy. Sitten tässä on vähän kaikkea kamaa. Sitten tässä on nyt kaapit, mitä on kaikissa töissä. Yleensä on. Sitten tässä on pikku ruokapöytä, missä me itse asiassa syöty vielä kertaakaan. Ootas. Joo, en mä ainakaan syödy. Sitten tässä on tämmönen pikku sänky. Täällä on pikkuveljen. Nyt kun se olisi kameran takana, niin se ei voi sanoa mitään tähän. Joo. Tässä on tää olkkaripöytä. Tässä on barbeke. Tässä näkyy vähän uimaltaita. Pitäis kattoo sinne. Tässä on pöytä ja tuoli. Ja nyt tästä on tämmönen kiva näkymä. Tällainen näkymä. Sitten sisälle. Joo. Sitten täällä on vessa. Näytän nopeasti, mutta mitään esittele. Tossa se on. Mä jaksan esitellä sitä teille. Sitten tässä on mun sänky. Tossa on mun isoveden sänky. Sitten täällä on barbeke. Auringot lähtevät kivasti varmaan kameraan, mutta tässä on tämmönen pikkunäkymä. Tää ei ole toki yhtä hyvä kuin noita muuta barbeketta, mutta olette tehtyä vielä nähnyt. Kattokaa siellä. Joo. Mennään sisälle. Onks tässä vertaa kaikki varmaan tuolla? Mennään sitten. Sitten mennään tänne. Sitten, joo, tässä on tämmönen pikku hylly. Täällä on matkalakkuja tossa ja tossa. Siinä toinen. Sitten tässä on mun vanhempien sängyt. Ja sitten täällä on tänne. Mennäänkö katsoa parvekkeelle? Vai mennäänkö? Mennään. Ja täällä on 3 tuolia. Yksi ei kai kuulu tänne, mutta kuitenkin se on täällä. Sitten täältä on taas tämmöset kivat maisemat. Tämmöset ihan kivat pikkumaisemat. Päästään sisälle. Ota. Sä voit kyllä olla vielä. Ota. Kiitos kun katsoitte videon. Muistakaa jättää videon tykkäys, jos tykkäsitte. Suosittelisin käymään Kreikassa. Varsinkin täällä Santa Helena Beachillä. Tää on tosi hyvä hotelli. Ja joo. Me nähdään kuitenkin seuraavassa videossa. Se on moikka!